Muinaisina aikoina Kalevalaa pakkoluettiin koulussa, ja kun sen teksti ei ole ihan notkeimmasta päästä lukea ja ymmärtää, niin monelle koulumuistot siitä sijoittuvat samaan laatikkoon kanavillokin ja tillilihan kanssa, joihin ei halua aikuisiällä koskea pitkällä tikullakaan. Itse kuulun ehkä siihen onnellisempaan osaan, joka ei joutunut pakolla Kalevalaa tankkaamaan, joten minulla näihin myyttisiin taruihin on jäänyt lapsenomainen mielenkiinto. Heti näin alkuun on todettava heille, jotka kuvittelevat saaneensa tarpeekseen Kalevalasta, että Juha Hurmeen käsikirjoittamalla ja ohjaamalla Väinämöisellä on hyvin vähän tekemistä alkuperäisen tekstin kanssa. Kyllähän tässäkin sampoa taotaan ja vanhat miehet vikittelevät pohjoisen nuoria neitoja, ja tarinassa vilisivät Väinämöisen lisäksi muutkin tutut ykkösketjun superstarat, kuten Lemminkäinen, Ilmarinen, Joukahainen tai vaikkapa Louhi. Mutta kaikki on pakattu niin uuteen ja raikkaaseen muotoon, että kaikki mitä luulee tietävänsä Kalevalasta melkeinpä kannattaa unohtaa. Täytyy jopa tunnustaa, että minun Kalevalan tuntemukseni ja yleissivistykseni ei aina riittänyt paikallistamaan, missä kohtaa tarustosta oltiin juuri käsittelemässä. Vai liidettiinkö jossain aivan muualla? Sillä välillä oltiinkin 7 veljeksessä, tai näyttelijät palasivat niihin näyttelijöiden hahmoihin, jotka näyttelivät Kalevalan hahmoja ja keskustelivat, mihin tässä pitäisi edetä, tai vertailivat eri tulkintoja Kalevalasta. Ja sitten taas mentiin vauhdilla ja pirteällä energialla jonnekin suuntaan. Hurme yrittää ravistella perinteistä tunkkaista käsitystä Kalevalasta ja jopa vähän kritisoida sen asemaa. Muoto oli jopa niin raikas, että minun on hieman vaikea edes sijoittaa tätä mihinkään tiettyyn genreen, jos niin nyt edes aina on tarpeellista tehdäkään. Tampereen työväenteatteri myy tätä komediana, ja onhan tämä paikoitellen hersyvän hauska, mutta olisi jotenkin väärin yrittää puristaa tätä pelkästään komedian kehyksiin. Tässä on myös paljon musiikkia ja laulua, suurelta osin sävellettyjä kansanrunoja, mutta jotenkin en näe tätä musikaalinakaan. Siitäkään huolimatta, että tulkinnat olivat sen verran hyviä, etten ole ihan varma, laulettiinko Joukahainen suohon vai lauloiko Joukahainen yleisön. Näyttelijät muutenkin pääsivät vähän revittelemään, kaikki useammassa roolissa. Heidi Kiviharju oli Väinämöinen, mutta ei todellakaan mikään vaka eikä varsinkaan vanha. Hänen Väinämöisellään jalka nousi ja lanne liikkui. Ja tämä sama rempseä meininki levittäytyi läpi koko muun näyttelijäkatran. Jopa siinä väärin, että muistan jossain kohtaa miettineeni, että kaikkea sitä joutuu näyttelijätyökseen tekemään. Visuaalisesti tarjolla ei ollut mitään silmäkarkkia. Puvustus oli pääosin suhteellisen simppeliä, eikä sillä revitelty muun esityksen tavoin. Lavasteita puolestaan oli niin vähän, että näyttelijät joutuivat laulamaan. Mutta ei tämäkään ollut mikään miinus. Sopi hyvin tämänkaltaiseen esitykseen. Jokunen asia esityksessä kuitenkin jäi häiritsemään. Toisella puoliajalla siirryttiin jostain syystä pitkäksi aikaa käyttämään englannin kieltä ja vähän ruotsiakin. Puheet oli kyllä tekstitetty lavalla olevalle taululle, mutta tämä aiheuttaa sen, että jos ei kieltä osaa hyvin tai ei vaan kuule kunnolla mitä lavalla sanotaan, niin silloin huomio pitää koko ajan jakaa 2 paikkaan ja kummastakaan ei ehdi saamaan kaikkea irti. Minulle ei missään vaiheessa avautunut syy sille, miksi näin tarvitsi tehdä. Ja kun tästä puuttuu sellaisen klassisen teatterin selkeä rakenne, vaan sen sijaan poukkoillaan vähän sinne sun tänne, niin tämä saattaa jo lähestyä esityksiä, joita joko vihaa tai rakastaa. Mitään ylitaiteellista tämä ei kuitenkaan ollut, että sitä ei tarvitse pelata, vaan kyllä katsoja ymmärtää, mitä lavalla tapahtuu. Minun kohdalla tunteet Väinämöstä kohtaan olivat vähän ristiriitaiset ja elivät esityksen aikana, kuten varmaan hyvässä taiteessa kuuluukin. Lopulta myönsin ujosti vähän ihastuneeni, mutta ihan täyteen rakkauteen asti tunteet eivät roihahtaneet. Kuten rakkauttakin, tätä esitystä oli vaikea pukea sanoiksi, enkä pysty arvioimaan kuinka kukakin katsoja tähän suhtautuu, joten jokaisen pitää käydä Väinämöinen itse kokemassa ja muodostamassa oma mielipiteensä.